Easy for ens, dance. Put det upperbelt. Minor Majori haastaa legendaarisi. Nyt isos liigas niinku Roosberg. Suomalais rättii maailmanluokan kaliberis. 2 lasi maito ja 1 lasi piimää. Ei se kylvää ja ei se siittää. Natu paljusta kansi avataan. Pojat on tulot, storilla tavataan. Easy for ens, dance. Put det upperbelt. Easy for ens, dance. Put det upperbelt. Allu on valmiina myllyttää, vivut valmiina hyllyttää. Piti mennä A, mut mentiinkin B. Nimikko, taktiikka, Aleksi B. Nuori osuja, Sergei jakaa. Hios tyylei vanhaan tapaa. XCV saitin luukottaa. Haastiin krismikin puudottaa. Airia City pojat kentiin, mut ei kanssa meni kentiin. Kynäri kanssa tietää ketkä on nää JMC. Pistää ykkösel päihin.